Joo, kiitoksia. Mä en todellakaan aio nyt ihan tunnin yhteenvetoa pitää, että varmasti jää niin kuin mahdollisuus ideoida näitä jatkotoimenpiteitä. Ja tämän seminaarin alkuhan osoitti sen, että me ollaan siitä erikoislaatuisessa tilanteessa, että kannatusta lähipalveluille, kunnalliselle demokratialle ja kunnalliselle itsehallinnolle löytyy hyvin laajalla pohjalla monenlaisista piireistä, aina kaupunginjohtajia myöten. Mutta sitten varmasti monen ihmisen mieliä painaa se tunne, että kun ne siellä hallituksessa Kataisen apuna, demarit, vasemmistoliitto ja vihreät, kuitenkin vaan jatkaa sitä linjaansa. Eli tavallaan tämän ristiriidan ratkaiseminen mun mielestä on nyt se meidän haaste. Tarvetta tapella, on mahdollisia kavereita, laaja enemmistön mielipide sitä mieltä, että kuntien palvelut on tärkeitä ja niitä pitää parantaa eikä romuttaa. Mutta sitten on tämmöinen niin kuin ylätason, hallitustason, eduskuntatason poliittinen laaja konsensus, joka näyttäisi estävän menestyksellisen etujen oikeuksien puolustamisen. No, täällä nämä alustavat puheenvuorot ja keskustelut on jo osittain ollut vastaus tähän ristiriitaan. Ensinnäkin on tullut erittäin hyvin esille se, että vaihtoehtoja on ja niitä voidaan hyvin perustella. Niille löytyy rahaa, niille löytyy muita perusteluja. Ja minusta kannattaa korostaa sitä, että kuntien rahoituksessa ei olisi itse asiassa nykyisten palvelujen hoitamisen kannalta mitään ongelmia, jos tämä ja edelliset hallitukset eivät olisi leikanneet kuntien rahoitusta. Eli me ei puhuta mistään siis ihan utopistisista asioista, kun me puhutaan siitä, että nämä palvelut tarvitsevat lisää rahaa. Olli Savela toi esille sen, miten pelkästään se, jos pääomatuloja verotettaisiin kunnallisverotuksessa samalla tavalla kuin muita tuloja, niin voitaisiin ei vaan perua Kataisen hallituksen leikkaukset, vaan lisätä vajalla miljardilla kuntien rahoitusta pelkästään tällä yhdellä muutoksella. Ja sitä voi perustella monilla asioilla, muun muassa sillä, että Suomessa pääomatulojen ja omaisuustulojen verotus ei ole edes EU-mittakaavassa korkeaa, vaan päinvastoin keskimääräistä matalaa. Mun mielestä olisikin tärkeää miettiä sitä, että minkälaisilla vaatimuksilla tässä nyt lähdettäisiin eteenpäin. Varmasti tarvitaan niitä hyvin konkreettisia asioita. Sen ja sen niminen terveysasema, sen ja sen niminen päiväkoti, koulu, vanhusten palvelu, talo ja niin edelleen. Mutta että koska ihmiset törmää sitten ja niitä painaa ja nyt tämä epäilys siitä, että voiko sillä kuitenkaan saada aikaa, niin on tärkeää tietysti hakea myös niitä yleisempiä perusteluja, jotka avaa tämän toiminnan ja muutoksen näköalaa. Ja minusta me tarvitaan tiukasti sellaista profiilia, jossa kommunistit ja mahdollisimman monet muut sanoo selvästi, että on kerta kaikkiaan saatava loppu leikkaamiselle, on saatava loppu kilpailuttamiselle ja yksityistämiselle. Ja tähän me voidaan esittää monia perusteluja. Mä kiinnitän vain huomiota siihen, että nyt on ihan nurin kuriseksi mennyt tämä hallituksen puhe ihan tämmöiseksi orwellilaiseksi, että tällä suurkuntahankkeella ja sote-hankkeella, jolla siis ilmiselvästi aiotaan
toteuttaa se, mitä on jo tapahtunut Kouvolassa, mitä on tapahtumassa Oulussa, mitä on tapahtunut Salossa, missä on tehty jättikuntia. Siellä on ryhdytty melkein seuraavana päivänä niin tekemään listoja siitä, mitkä lähipalvelut lopetetaan. Tällä koko hankkeella ajetaan lähipalvelujen lopettamista, mutta sanotaan, että mukamassa turvataan palvelujen tasavertainen saatavuus. Kyllä palvelujen tasavertainen saatavuus täytyy koskea kaikkia ihmisiä, riippumatta siitä, asuuko ne keskuksessa, kaupungin keskuksessa. Nyt ei edes puhuta maaseutu ja kaupunki. Viikko sitten julkaistiin Oulun ehdotus. Koko Suur-Oulu, joka ylettyy sinne Yli-Iihin ja niin edelleen, sinne jäisi muistaakseni 3 tai 4 varsinaista terveysasemaa. Ja kaikki loput sitten enemmän tai vähemmän totaalisesti lopetettaisiin. Eli edes niin kuin sen vanhan Oulun kaikki palvelut ei säily lähellä, vaan keskitetään kaikin puolin. Tasavertainen saatavuus tarkoittaa, että lähipalveluja pitää olla. Sitten kun puhutaan taloudesta, sanotaan, että ei tavoitella säästöjä, eikä niitä kyllä saadakaan, jos katsotaan kokonaisuutta ja ihmisten kannalta asiaa. Et jokuhan sen maksaa sitten sen matkan ja ajan ja muun vaivan. Ja sitä paitsi, jos lähipalvelut katoaa, niin tuloksena on se, että osa ihmisistä hakeutuu myöhemmin palvelujen piiriin, jolloin yleensä se asia on jo muuttunut vaikeammaksi ja lasku suuremmaksi. Julkisten lähipalvelujen merkitys on paljon suurempi tai vaikutus on paljon laajempi kuin pelkästään julkiselle palvelujärjestelmälle. Eri puolilta maata voi todeta monia esimerkkejä siitä, miten jos julkisia palveluja vähennetään, niin vähän ajan kuluttua sieltä vähenee muutkin palvelut. Tai päinvastoin. Siellä, missä on vahvoja julkisia palveluja, siellä on myöskin niiden ympärillä muuta elämää ja toimintaa, joka tarjoaa myöskin mahdollisuuksia paikalliselle taloudelle, paikalliselle työllisyydelle. Ja on esimerkiksi ympäristön kannalta usein paljon parempi vaihtoehto kuin tämmöiset keskitetyt ratkaisut. Eli me voidaan vaatia loppua leikkaamiselle, kilpailuttamiselle, yksityistämiselle. Me voidaan perustellusti puolustaa lähipalveluja perusoikeutena. Ja toinen, mikä mun mielestä on tässä keskustelussa tullut vahvasti esille, on vaatimus demokratiasta. Lähidemokratia on varmaan semmoinen, mitä meidän pitää kuntatasolla konkretisoida. Mitä se tarkoittaa? Se ei tarkoita pelkästään sitä, että niin kuin päättäjä on lähellä. Se on yksi puoli tietysti lähidemokratiassa, että päättäjillä on kasvot ja ne voi tavoittaa kohtuudella. Mutta mun mielestä semmoisena, kun me puhutaan lähidemokratiasta, niin me puhutaan vallasta. Siitä, onko valta pelkästään pienellä poliitikkojen ja virkamiesten eliitillä, vai onko kunta asukkaiden itsehallintoa? Onko asukkailla lisää valtaa verrattuna nykytilanteeseen? Ja silloin tämä lähidemokratia voi tarkoittaa esimerkiksi sitä, että meillä on siellä osallistuvaa budjetointia, jossa asuinalueen asukkailla on suora vaikutusmahdollisuus yhdessä siihen, miten heidän alueelleen tulevat julkiset varat käytetään, mikä on tärkeää, mihin niitä pitää lisätä ja niin edelleen. Ja tämä osallistuva demokratia on kyllä yksi vastaus myös siihen kysymykseen, jonka Riitta nosti siitä, että kuntien työntekijät, hänen esittämässään tapauksessa terveydenhuollon alalla, kokee, että se työ on organisoitu huonolla tavalla tai heitä ei kuulla, he ei pysty vaikuttamaan siihen.
Eihän lähidemokratia ja osallistuva demokratia ole tietenkään vain sitä, että asukkaat saa osallistua. Kyllä se on myöskin työpaikkademokratian luomista ja uudenlaisen suhteen luomista asukkaiden ja kuntien työntekijöiden välille, jolloin tämmöiset asiat, jotka nyt herättää oikeutetusti tyytymättömyyttä työpaikoilla, niin voidaan paremmin ratkaista. Toki kunnanvaltuustojen tasollakin on haasteita, niiden pitää ottaa itselleen takaisin valtaa, jota ne on menettäneet. Mutta sitten on tämä Jari Heinosen esille nostama aluekuntamalli tai paikallishallinnon kaksiportainen malli. Mun mielestä voidaan ihan hyvin puhua maakuntaitsehallinnosta, demokraattisesta maakuntaitsehallinnosta. Monestakin syystä, ensinnäkin siksi, että maakunta on ihmisille aika, vaikkei se nyt ole ehkä ihan tarkkaan se raja piirretty, missä kohtaa se maakunnan raja kulloinkin menee, mutta se on aika selvä niin kuin arkikielen käsite, tiedetään suurin piirtein mitä tarkoitetaan. Sitten se on lisäksi meidän perustuslaissa. Se on yksi niitä perustuslakiuudistuksessa 70-80-luvulla tehtyä positiivisia asioita. Perusoikeuksien, siis sosiaalis-taloudellisten, sivistyksellisten perusoikeuksien vahvistaminen oli toinen, joka ei ole toteutunut. Nämä kumpikaan ei ole toteutunut, mutta ne on perustuslaissa. Meillä on perustuslaissa mahdollisuus kehittää demokraattista maakuntaitsehallintoa. Ja vielä yksi syy, miksi mä puhuisin maakuntaitsehallinnosta, on se, että silloin tullaan aika lähelle niitä raameja, jotka on nyt jo sairaanhoitopiireillä ja niillä muilla laajoilla palvelukokonaisuuksilla tai suunnittelutarpeilla, joista usein puhutaan silloin, kun puhutaan siitä, että pitäisi olla niin kuin nykyistä niin sanottua peruskuntaa, isompia yksiköitä. Ne isommat yksiköt on usein juuri sairaanhoitopiirin mittaisia, maakunnan mittaisia. Ja mä näen, että se mistä me tänään on keskusteltu, niin on osa tätä kamppailua Kataisen hallituksen politiikkaa vastaan oikeistohallituksen kaatamiseksi lopulta. Se on kamppailua nykyistä eurokuripolitiikkaa vastaan siitä irtaantumiseksi. Se on kansainvälistä kamppailua samalla kuin se on paikallista. Ja ehkä tämä on semmoinen puoli, jota meidän tulevaisuudessa pitää näissä seminaareissa miettiä, että jo ohjelman valmistelijoiden, kuten itseni, että millä tavalla tähän asialistaan tulee sellaisiakin asioita enemmän, jotka ei ole ensisijassa kunnallishallinnon asioita, mutta joista pitää kamppailla paikallisesti. Kuten vaikka kysymys maahanmuuttaja vastaisuudesta ja rasismista tänä päivänä Suomessa. Väitän, että sitä vastaan, kun tarvitaan kamppailua, niin sitä pitää pystyä käymään juuri paikallisesti. Ihmiset pitää ikään kuin tässä asiassa, niin kuin heidän pitää nähdä läheltä ne kasvot ja ne teot ja ne henkilöt, joiden kanssa he voivat puolustaa omia oikeuksiaan ryhtymättä syyllistämään maahanmuuttajia tai jotakin muita vähemmistöjä. Miten sitten vahvistaa tätä vastarintaa ja vaatimuksia suunnan muuttamiseksi, sitä voimaa ja sitä toimintaa, jota tässä tarvitaan? En väitä, että meillä olisi nyt tässä joku valmis yksinkertainen ratkaisu ja että kysymys on vain siitä, että kunhan pannaan toimeksi. Mutta väitän kyllä, että meistä kaikista riippuu aika paljon, koska niitä, jotka tämän ristiriidan niin poliittisesti on todenneet, ja yrittää sitä ratkaista, niin niitä poliittisia puolueitahan ei Suomessa montaa ole. Jos meitä ongelmaa yritetään ratkaista, että millä tämä vastavoima kasvaisi ja murrettaisi se ylätason konsensus, niin kuka sen sitten tekee?
Mä listasin pari asiaa, jotka on tässä keskustelussa tullut esille. Yksi on se, että meidän haasteena on asukastoiminnan uudelleen rakentaminen kunnissa. Meillä on yksittäisiä kamppailuja, meillä on yksittäisiä aktiivisia ihmisiä. Me tarvitaan niin kuin asukasyhdistyksiä, vuokralaisyhdistyksiä, sellaisia ryhmiä, jotka toimintaryhmiä, jotka toimii niin kuin enemmän tai vähemmän säännöllisesti tai pitkäjänteisesti, jotka auttaa siinä tilanteessa, kun syntyy sitten se yksittäinen asia, jossa iso joukko ihmisiä saa tarpeekseen ja haluaa lähteä liikkeelle, ettei tarvitse keksiä sitä polkupyörää uudelleen. Että se vanha kokemus niin kuin kulkee eteenpäin ja kasvaa ja vahvistuu jotenkin. Ja heittäisin pohdittavaksi kysymyksen, että samalla kun me elvytetään asukasyhdistyksiä tai perustetaan toimintaryhmiä puolustamaan lähipalveluja, niin voidaanko me ottaa tavoitteeksi se, että vuoden tai kahden aikataululla meillä syntyisi eri kunnissa semmoisia alueellisia foorumeita. Niille voisi tulla jotain nimiä, mä en tiedä mikä se missäkin paikassa sitten olisi. Mutta semmoisia säännöllisesti kokoontuvia, pidettäviä asukkaiden tapaamisia, joissa ei ole kysymys vain vuokralaisyhdistyksestä, ei ole kysymys vain koulujen oppilaiden vanhemmista, ei ole kysymys vain vanhusten palveluista, vaan on kysymys näistä erilaisista asioista ja erilaisista ihmisistä, jotka toimii erilaisissa yhdistyksissä, jotka kokoontuu yhdessä. Ja alkaa ikään kuin ottaa sen alueen, joko pienen kunnan tai isossa kunnassa kunnan jonkun osan asioita semmoisen säännöllisen käsittelyn piiriin. Ja nämä voi olla sitten sen osallistuvan demokratian ja budjetoinnin perustaa, kun kamppailu etenee. Toinen, joka tässä on tullut vastavoiman vahvistamisen osalta hyvin esille, on se, että siinä tarvitaan työläisiä, toimihenkilöitä, tehtaista, palveluista ja erityisesti kunnista, silloin kun puhutaan kuntien asioista.